Hello vaan kaikille kansalaisille. Tässä ollaan parhaillaan Pumpurokissa tekemässä lähetystä täältä Kaivostornista. Varmaan moni ihmettelee, että missä pirussa mä nyt maahan olla. Täällä kuuluu siis epämääräisiä kolinoita ympäristöstä ja kauhean humina käytös vieressä. Ja ulkona kauhean ukkonen, kaatamalla tulee vettä. Mutta meillä siinä lähetys toimii ainakin vielä. Katsotaan kohta. Naks, mulla kävi meinaa silleen tossa aikaisemmin, että mullahan lähti sähkötkin. Joku kävi sammuttamassa, joka ei tiennyt, että mä oon täällä, niin tuota alhaalta naks. Mutta tää on tällainen studio, joka ainakin täällä tulee niinku vähän vettä. Huomataan, siellä on katossa jossain reikä. Tuossa on striimikone, sieltä se lähettää kuvaa ja ääntä parhaillaan. Tuolla on sitten itse striimikone, täällä on sähköä. Multiplexeri kautta limitteri, soittosoftat. Tuossa on meidän äänipöytä, mikä lähettää sitten että niinku ääntä. Mulla on täällä kahvia, mä oon leipää tänään syönyt kaikkea täällä. Ja tää on tämmönen hiton pitkä laitos, eli mä en tiedä miten korkealla me oikeasti ollaan. Tää on niinku se ylin kerros periaatteessa tämä, tai se on tämän, niinku tämän jälkeen. Ja käydään kattelee tarkemmin vähän näitä täällä, niin täällä on tällainen pudotus. No toi nyt ei oo kauhean vielä toi, kyllähän siinä enemmänkin on sitä pudotusta, kun mä en näe oikein, että missä asti me ollaan menossa. Mutta tässä silleen saa kuitenkin kävellä ihan riittävästi, kun mennään alaspäin, niin tässä olisi myös ollut hyvä paikka tehdä lähettää ohjelmaa tässä. Nämä näköalat nyt ei kauhean hyvät. Mä voin tosta näyttää, jos tästä pystyy vähäkään. Niin. Tällainen. Aika myrskyinen fiilis. Mennään alemmas vielä tästä. Täällä näkee kävellä kyllä itse, mutta te ette varmaan näe mitään. Pahoittelen suuresti. Täällä on tämmönen samantapainen täällä. Mulla on täällä ihan mediapassi, Kumpurokin mediapassi. Tämmösiä pikkulampuja palaa siellä sun täällä. Onkohan ne vielä hehkulampuja ihan, en tiedä. Rappusia riittää tässä. Alaspäähän tai helppo tulla, mutta ylöspäin oli kiva roudalle noita meinaa. Tossa on joku vanha tommonen pyörä. Juoksupyörä on tossa tollanen kaivoshistoria aikainen. Ja no sit mennään vielä alemmas. Täällä on monta kerrosta vielä. Oho, täällähän vuotaa ihan kunnolla. Kato joo. Et aika kiva keli. Siellä on oikein kunnon myrsky. Puut helluu sitä mukaan, ettei mitään rajaa tätä. Ja ai siinäkin on kato antenni, kato. Se on vähän aikaa siinä ollut vähän sammalta kasvanut. Jälkähän se muuten on. Mistä se tulee? Tästä jostain läpivientinä varmaan. En tiedä. Täällä on ihan kunnolla vettä täällä. Ei vitsi. Eli ei ole ensimmäinen paikka. Vuotaa vähän tuolta betonin välistä. Sähköt menee, vuotaa niinku lampusta itsessään. Saakohan sieltä muuten varmaan saa tällin. Sieltä muuten varmaan saa tosta tällin aika helposti. Kattokaa niin. No, ne on näitä pikkuvikoja isommissakin piirissä. Mutta pääasia kuitenkin esitellä vähän tätä paikkaa, missä me ollaan. Hienot näköalat täällä kyllä on. Tosi myrskyinen keli ja tosi huono keli sattuu nyt kyllä. Täällä on tämmönen peltikatto, ihme peltikatto. Täällä on lisää kerroksia, kun mennään alemmas tänne. Tästä vähän nähdään vähän tarkemmin. Järkkäreitähän täällä kulkee myöskin ihan, mutta nyt ei näytä olevan missään. En tiedä, mihinkä ne hävisi tämän kelin myötä. Mitenköhän mahtaa olla katsojia tähän aikaan muuten? Siellä on Janna pitäisi esiintyä parhaillaan nyt sitten. Täältä menee tää. Tänne. Näin. Sitten mennään vielä tästä alas. Oho. Näin. Ja tosta mennään vielä alas. Eli tosta tulee niinku Masardiolle sähköt. Mulla oli tämmönen kyltti tässä, mutta kukaan ei huomannut sitä. Kaikki vaan niinku laittoi sen tosta. Jos tosta katkaisee, niin studio menee pimeäksi ja lähetys päättyy. Se menee tonne, se sähkö lähtee menemään. Ja. Täällä on tuolla on ovi, mistä pääsen sitten tulemaan niinku sisälle kautta pihalle. Tällainen. Aika harmahtava keli kylläkin, mutta ihan jees fiilis, ei siinä mitään. Mistäköhän saattais valoa? Mä haluaisin esitellä jotain laitteet teille. Olisikohan täällä muuten jotain nähtävää täällä? Täällä. Hetkinen, mä en kyllä näe yhtään. Tässä on joku vinssi muuten ollut tässä kohtaa. Käydään tuolla ihan alhaalla, katsotaan onko siellä mitään. Mitään paikkaa. Täällä on tällaisia. Aika kurja keli.
Täällä ei muuten näe mitään. Kunhan täällä tota... Niin tää menee tänne, joo. Elikkä tota... Tällaisia... Käytävää myöten mennään tänne ja... Tuota... No niin, no täällä näkee vähän paremmin jo. Paremmin tuota. Täällä on tämmösiä juoksupyöriä. Yksi lamppu palaa keskellä tota. Yllättävän pimeätä on muuten tuolla kuilussa tolleen, kun kävelee, niin huomaa se eron tota. Eron huomaa ja täällä on lasit ihan rikki. Mä taitaa fleksiä kylläkin olla. Ihmekkää, jos vähän vettä tulee. Ja. Mitäs muuta oikein? Tämmöstä pientä lähetyspaikan esittelyä teille. Siellä on parhaillaan kyllä käynnissä. Tää video kun on upittu, niin hyvällä tuurilla silloin lähetys on mennyt jo. Ja hyvällä tuurilla saatan tää video uppia jo kyllä täällä paikan päällä. Täältä nähdään vähän maisemia, eli tota, tämmösiä. Tässäkin olisi ollut hyvä tila pitää ohjelmaa kyllä. Tässä olisi aika hyvät näköalat myöskin, mutta on aika ihan rankka sade on menossa. Eikä tullut nyt kauheasti ihmisiä kuitenkaan ole, että... Semmonen. Täällä on joku vanha työkalu. Työkalufiilis ollut näillä kohdilla. Joku jäljet jääneet vaan. Näissä on jotain tappeja tyyliä ollut ja... Roikkunut sit vähän järeempiä lenkkiavaimia. Vielähän täällä näkee tähän aikaan, kun kello on vähän päälle 7 vastaan. Et eihän tänne silleensä tota... Silleensä on vielä mitään. Mutta eipähän siinä sen kummosempaa. Tämmösillä fiiliksellä täällä ollaan ja mennään pimeyden keskelle. Pientä toimitusta. Täällä on näitä kylttiähän, täällä olisi vaikka minkälaista. Tässä on, nää on Englantia, nostotorni. Vuonna 1928 valmistunut tornihan kohoaa 30 metriä. Kumun päältä halliten maisemaa. Jaa, on 30 metriä vaan. Tuosta me päästään sit ulos, mutta nyt mennään siis tänne korkeuksiin. Rappusia en ole laskenut, monta täällä näitä on yhteensä. Voi jokunen kappale kyllä olla. Jokunen tosta olisi päässyt suoraan tonne, mutta... Ajattelin kiertää. Oho. Kiertää kuitenkin. Jokunen rappune olla. Se on meinaa kiva noit laitteita tänne kantaa samalla. Aikaisemmin kuin oli, niin... Kyllä siinä pääs melkein hiki valumaan vähän. Niin tota... Oho. Nyt tulee vielä enemmän vettä. Oho. Se on kato just tossa, missä toi lamppu. Se menee niinku lampun läpi toi vesi. No. Mitä pienistä. Ei vaan tota niin. Täytyy sanoa tosta. Oi. Huhhuh. Tässä niinku... Puhutaan, että jos asuu jossain 30 metrissä, niin tota, näkee hyvin maisemaa kyllä. Tästä on monet lenkkeilijät, kun nuo matkailijat menneet tota, ylöspäin vuosien varrella. 23 vuonna, kun tämä oli rakennettu, että aika vanha, niin kuin, vanha nostotorni tämä on. Sen puoleen. Joo. Täällä on tää meidän lähetys. 10 minuuttia meni. Jepsistä keikkaa. Mutta minä jatkan tässä ohjelmaa. Täytyy katsoa, että toi ei pahennut toi juttu. Jatkan tässä ohjelmaa, että tota... Ei muuta kuin... Kiitoksia katsomisesta ja nähdään taas jossain välissä joskus. Ihan hyvillä fiiliksillä lähetys menee ja... Studiota voisi sen verran vielä esittää, että... Nyt oikeastaan on tämmönen tila tässä vaan, tuo lamppu on tossa ja tuolta tulee sitten sähköt tuolta ja... Ai niin, tuo yläkerta. Niin, no joo. Mun täytyy kyllä vähän lisätä kappaletta tohon.
Mä voisin periaatteessa yhä juonon tehdä tossa välissä, että saatte oikein live nyt sitten. Live. Huhhuh. Aikaa hoita. Kyllä se kuuma tulee, kun tuossa nousee. Kiva asua tälleen korkealla, niin aina tuossa nousee, jos hissiä ei rakentaisi. Helppohan semmonenkin varmaan olisi tehdä, kun tekis vaan. I need you love oli tämä hieno kappale tässä ja täällä lähetystä ei kun tehdään vaan. Kello 9 minuuttia yli kun siis vaille 8 ja tuota noin, niin täällä tulee vähän vettä. Vettä tulee katosta jos toisestakin ja semmoista. Tuossa käytiin äsken kameran kanssa silaukseltaan tuolla alakerran puolella. 10 minuutissa siellä käytiin ja kipastiin ja ihan tota hyvillä. Siellä tulee vielä enemmän vettä. Yhdessä vaiheessa siellä lampun kannasta meinaa valu. Paloo meidän, että et vähän vuotaa, mutta ei se mitään. Semmosta meinasi ihan kuuma tulla. Mutta ei siinä mitään, jatketaan vielä hetken aikaa musiikilla. Me saadaan videon kanssa päätökseenkin tänä iltana, niin tuohon 8 asti kuunnellaan täyttä musea. Sen jälkeen sitten käännetään videostriimikameroita tänne studiota kohti ja ulkonahan siellä on rankka sade parhaillaan menossa ja ihmiset nauttii tästä asiasta, että ei muuta kuin vaan ainoastaan terve menoa. Jannaa, mikä parhaillaan tuolla pitäisi stadionilla olla, estraadilla käynnissä, hänen keikkansa, niin hän esiintyy siellä siis näitä aikoja täydessä vauhdissansa, niin häntä kuunnellaan ihan tälleen niin kuin studioversiona Hankala elämä. Ja sillä mennään eteenpäin. Huh. Millas tosta vielä. Hetkinen menee tässä vielä. Kunhan me nyt löydän muutaman kappaleen tohon, niin ei lopu kesken meinaa tossa kuvauksen aikana noin jutut. Niin. Hetki pieni vielä. Tässä mä en kuulekaan mitään nyt tässä vielä. Niin. Tuossa nyt on 3 kappaletta tuohon Jannan jälkeen, niin tuota riittää sitten. Oi. Niin, käydään tuolla yläkerrassa sitten kanssa tuolla huipulla. Eli tästä nyt noustaan sitten ylös. Tää on aika hankala tälleen. Hyvin tuo littunäyttö kärsii tossa, mutta onneksi ei ole ensimmäinen eikä viimeinen meidän näytöstä. Tässä on tää striimikone. Vanhaa kunnon rautaa. Tuosta mennään ylemmäs. Ui! Täällä on meidän internetyhteys. Parhaillaan lähtee tosta. Se menee tonne, eli tää 5 metriä väli tässä tosta ja täällä on sitten tää estraadi. Se lava on tuolla vähän niinku oikealla tuolla. Ei siellä kyllä yhtään ihmistä näy, että tai ainakaan ei montaa. Että aika ihmeellistä. No joo, kamera kuvaa siitä ja täällä menee mun mikkipiuhoja täällä. Ne menee tosta. Ai täälläkin valuu, kato täällä. Tuolta tulee vettä. Onko siellä uretaan niin, vaan mitä siellä on? Tässä on sitten Elisan LTE-lähetin. On tässä tämmönen purnukka ja siinä on 3G puolestaan tässä ja näistä lähtee nettiyhteydet. Täälläkin tulee vähän vettä. Kaapelia tulee ja menee vähän niin kuin joka lähtöön. Mulla on samanlaista paksua tuommoista kaapelia, pikkupätkä, suurin piirtein ton verran, niin sillä ei paljon mitään tee, mutta täällä on jotain vanhoja rakennelmia, täällä on joku hissi tai joku ollut aikoinaan täällä ylempänä tällainen. Tästä sit jatkuu, piuha menee tonne ylös asti ja tällainen tilanne. Täällä on lähetinboksia, mikäs toi on? Valvonta-alakeskus, PV-radiot. Jaha, no niin. Täällä on sitten myöskin tämmöstä mukavaa
Mukavaa maisemaa nähdään täältä. Mitäs me... Okei, zoomataan täältä. Olisiko tässä mitään? Vettä tulee, ihmiset on iloisia. Siellähän sataa ihan kaatavalla tosissaan. Tuolla on tommonen mukava auringon tommonen pilkahdus tulee tuolta pilven reunasta. Et. Tällainen tota noin niin. Täällä on aika kuuma meinaa, noin lähettimet lämmittää niin paljon, että... No sit mennään tästä ylemmäs vielä. Hetkinen, mikäs tuolla? Täällä on tämmönen... Tällaisia purkkia on täällä sit puolestaan. Motorolan purkkia, täytyy ottaa noin mallit ylös. Tällainen, tältä päästään sit ihan tänne ylös, mutta niin viitti, okei, viittikö tänne mennä, koska... Täällä tulee vettä. Aukastaan tää säppi täältä, niin... Oho, täällähän tulee ihan kunnolla. Vähän meinaa tulla vettä kyllä, että et. Tällainen fiilis. Siellä mulla on mikrofoni. Tuolla mutta tota noin, niin ne on tota noin, niin sillä viisiin siellä, että ne on vaan niinku suojattuna siellä, että ei ne kastu minnekään. Tämmönen on siis, siellä paistaa nyt aurinkokin sitten. Ihanaa. Tämmönen on siis Masaradion tota, tämänkertainen lähetyspaikka ja. Ei siinä oikeastaan sen kummassa, mitäköhän palkkia toi näyttää toi meidän boksi. Otetaan tosta. Mä veikkaan, että se näyttää 4,5 ehkä jotain sellaista. Onks tää nyt? Ihan täyttä viittä näyttää kyllä. Yhteyksien pitäis siis toimia nyt aika lailla hyvin. Tämmöset maisemat. Ei muuta kuin jatketaan.